Ennen oikeudenkäyntiä ennen tuomion langettamista he olivat aktiivinen osa Dachau-järjestelmää. Alaleireilleen määrätyt naisvartijat määräsivät rangaistuksia, järjestivät pakkotyötä ja saattoivat evakuointimarsseja. Agfa-kameraverkistä Landsberg-Kauferingiin heidän läsnäolonsa leimasi väkivallan rutiinia, joka määritteli kolmannen valtakunnan viimeisen vaiheen. He eivät olleet harvalukuisia, eivätkä sivutuotteita. He saivat erityiskoulutusta, sovelsivat SS-laitteiden määräyksiä ja valvoivat tuhansia vankeja teollisuus- ja tuhoamisympäristöissä. Hänen roolinsa ei ollut symbolinen. Se oli operatiivista, systemaattista ja dokumentoitua. Keitä nämä naiset olivat? Mitä tehtäviä ne suorittivat Dachaun järjestelmässä? Ja miksi vain muutamat tuomittiin, kun taas suurin osa pysyi nimettömänä? Elfrieden teloitus Hildner, esimerkillisen lauseen kronikka. Toukokuun 2. Päivän aamuna 1947 Pisekin tšekkoslovakialaisen vankilan käytävillä kaikui mitattuja askeleita. 27-vuotias nainen käveli 2 vartijan rinnalla kohti sisäpihaa, jossa häntä odotti historiaa tekevä kohtalo. Ruth Elfriede, siviilin vangin harmaaseen univormuun pukeutunut Hildner, säilytti malttinsa kävellessään kohti 3-metristä puupylvästä, joka seisoi pihan keskellä oikeudenmukaisuuden karuna symbolina. Sinä päivänä Hildneristä tulisi yksi harvoista saksalaisnaisista, jotka teloitettiin sodan jälkeisessä Euroopassa kolmannen valtakunnan keskitysleirijärjestelmässä tehtyjen sotarikosten vuoksi. Hänen tapauksensa edusti paitsi rikollisen yksilöllistä rankaisemista, myös symbolista päätöstä luvulle, jossa naisten raakuus oli toiminut rankaisematta natsien tuhoamiskoneistossa. Ruth Elfriede Hildner syntyi Saksassa marraskuussa 1919, aikana jolloin kansallissosialismi alkoi juurtua yhteiskuntaan. Kuten monet hänen sukupolvensa nuoret naiset, hän varttui natsi-ideologian vaikutuksen alaisena ja osallistui luultavasti nuorisojärjestöihin, kuten Saksan tyttöjen liittoon, jossa nuorille opetettiin rotuperiaatteita ja alistumista totalitaariseen valtioon. Useiden sotilasrintamien romahtamisen partaalla Hildner määrättiin apuvartijaksi Agfa-kameraverkin alaleiriin, joka oli Dachaun keskitysleirikompleksista riippuvainen teollisuuslaitos. Tämä tehdas käytti naispuolisia orjatyövoimaa optisten komponenttien valmistukseen saksalaisille aseille, mukaan lukien laitteet V1-lentopommeille ja V2-raketeille. Tunnelma Agfa-kameraverkissä oli äärimmäisen jännittynyt. Vangit, pääasiassa Puolasta, Unkarista ja Tšekkoslovakiasta karkotetut naiset, työskentelivät uuvuttavissa vuoroissa pienen Aufseherinnen ryhmän valvonnassa. Hildneristä tuli nopeasti tunnettu halukkuudestaan rangaista fyysisesti pienimmästäkin väsymyksen tai vastustuksen merkistä. Sodan jälkeen löydetyt asiakirjat osoittavat, että hän sai erityisen maineen naispuolisten työntekijöiden hakkaamisesta työkaluilla, kun hän katsoi heidän suorituksensa riittämättömäksi. Joulukuussa 1944 SS-viranomaiset siirsivät Hildnerin Helmbrechtsin alaleiriin, joka oli riippuvainen Flossenbürgistä, mutta operatiivisesti yhteydessä Dachaun järjestelmään. Tässä laitoksessa asui noin 500 naista, jotka olivat omistautuneet sotilaspukujen tekstiilituotannolle. Siellä Hildner otti vastaan ulkoisen valvonnan vastuut ja osallistui kasarmien yöllisiin tarkastuksiin, joissa vangit myöhemmin raportoivat aiheettomista väkivallan teoista ja jatkuvista uhkauksista. Hildnerin rikollisen uran käännekohta koettiin huhtikuussa 1945, kun itärintaman uhkaava romahdus pakotti SS:n kiireesti evakuoimaan alaleirit. Huhtikuun 13 ja 15. Päivän välisenä aikana viranomaiset määräsivät Helmbrechtin vankien pakkosiirron etelään. Marssista tuli yksi Dachaun järjestelmän dokumentoiduimmista kuolemanmarsseista. Tämän yli 10 päivää kestäneen evakuoinnin aikana Bayerin ja Tšekkoslovakian alueella Hildner käytti tappavaa valtaa uupuneisiin vankeihin. Sodan jälkeisissä oikeudenkäynneissä kerätyt todistukset viittaavat siihen,
että hän on suoraan vastuussa ainakin 2 naisten pikateloituksesta, jotka eivät kyenneet pysymään marssin vauhdissa. Molemmissa tapauksissa hän ampui uhreja pään takaosaan virka-aseella ja hylkäsi ruumiit maaseudun ojiin. Marssi päättyi äkillisesti, kun liittoutuneet joukot pysäyttivät kolonnan lähellä Zwodaua Tšekkoslovakian alueella. Tietäen sodan päättymisen olevan lähellä ja tehtyjen rikosten tutkinnan, Hildner hylkäsi ryhmänsä ja piiloutui väärän henkilöllisyyden taakse maaseudulle. Lähes 2 vuoden ajan hän onnistui välttämään kiinni jäämisen työskennellen kotiapulaisena ja liikkuen jatkuvasti tšekkiläisten kylien välillä välttääkseen tunnustamisen. Hänen anonymiteettinsa päättyi maaliskuussa 1947, kun Helmbrechts-surman uhri tunnisti hänet paikallisilla markkinoilla. Nainen, joka oli menettänyt sisarensa evakuointimarssin aikana, tunnisti heti Hildnerin saksalaisen aksentin ja tyypillisen arven hänen vasemmalla poskellaan. Valitus saavutti paikallisviranomaiset, jotka aloittivat peitetiedon epäillyn henkilöllisyyden selvittämiseksi. Elfrieden nimi Hildner oli natsijohtajien jahtaamista varten perustetun kansainvälisen komission jakamilla listoilla. Kun hänen henkilöllisyytensä oli vahvistettu Agfassa takavarikoitujen asiakirjojen ja ristikuulustelun avulla, hänet pidätettiin ja vietiin Pisekiin oikeudenkäyntiä varten. Pisekin ylimääräinen kansantuomioistuin toimi Tšekkoslovakiassa voimassa olleen poikkeuslainsäädännön alaisuudessa, joka mahdollisti yhteenvetona oikeudenkäynnit natsien yhteistyökumppaneita ja Saksan miehityksen aikana tehdyistä rikoksista vastuussa olevia vastaan. Hildneria vastaan nostettu oikeudenkäynti alkoi ja päättyi yhtenä päivänä 2. toukokuuta 1947, mikä heijastaa sekä todisteiden vahvuutta että näiden tuomioistuinten nopeutta. Syyttäjä esitti alaleireiltä takavarikoituja asiakirjoja, jotka vahvistivat Hildnerin läsnäolon Agfassa syyskuussa 1944 ja Helmbrechtsissa huhtikuuhun 1945 asti. 3 elonjäänyttä todisti hänen väkivaltaisesta käytöksestään, mukaan lukien puolalaisen naisen kertomuksen, joka näki Hildnerin ampuvan nuoren naisen evakuointimarssin aikana. Todistukset olivat yhtä mieltä siitä, että vartija oli mielivaltaisen julma ja että hän määräsi suhteettomia rangaistuksia ja osallistui aktiivisesti vankien sortamiseen. Näiden syytösten edessä Hildner kielsi suoran murhan, mutta myönsi osallistuneensa aseellisena saattajana pakkoevakuointeihin. Hänen puolustuksensa rajoittui tottelevaisuuden väitteeseen ja totesi, että hän oli toiminut esimiehen käskystä ja ilman tottelemattomuuden mahdollisuutta. Oikeus hylkäsi tämän väitteen puolustukseksi vastuuta vastaan ja totesi, että dokumentoidut teot ylittivät kaikki lailliset sotilaskäskyt. Esitettyjen todisteiden ja Tšekkoslovakian lainsäädännön perusteella oikeus totesi Hildnerin syylliseksi sotarikoksiin, murhaan ja osallisuuteen tuhoamistekoihin natsien miehityksen aikana. Tuomio oli kuolema, joka oli pantava täytäntöön välittömästi voimassa olevien hätätilalakien mukaisesti. Teloitus ei noudattanut Nürnbergin oikeudenkäynneissä käytettyä perinteistä hirsipuuhun ripustamista. Tšekkoslovakiassa joissakin kansantuomioistuimissa käytettiin tekniikkaa, joka tunnettiin nimellä ripustaminen seipään varaan, jota pidettiin nopeampana ja symbolisesti ankarampana. Tämä menetelmä, vaikkakin harvinaisempi länsimaisessa oikeusjärjestelmässä, oli omaksuttu esimerkillisenä rangaistuksena vakavimmista rikoksista. Pisekin vankilan sisäpihalla, vankilan johtajan ja oikeusministeriön virkamiesten valvonnassa. Tekniikassa tuomitun miehen vartaloon kiinnitettiin valjaat, hänet nostettiin pylvään huipulle hihnapyöräjärjestelmän avulla ja sitten hänen kaulaansa asetettiin silmukka, joka roikkui yläosaan kiinnitetystä koukusta. Kun laite oli säädetty, valjaat vapautettiin, jolloin kehon paino aiheutti kuristumisen tai rajussa kaatumisessa kaulanikamien murtuman. Läsnä olleet viranomaiset kertoivat Hildnerin pysyneen hiljaa koko istunnon ajan. Hän ei lausunut viimeisiä sanoja eikä ilmaissut katumusta teoistaan. Teloitus kesti vain muutaman minuutin,
ja vankilanjohtaja kirjasi sen virallisesti ja ilmoitti tuomion suorittamisesta sisäministeriön ylemmille viranomaisille. Elfrieden kuoltua Hildner sulki oikeudenkäynnin, joka koski yhtä harvoista naispuolisista natsivartioista, jotka tunnistettiin, syytettiin ja teloitettiin Itä-Euroopassa Dachau-järjestelmässä tehtyjen rikosten vuoksi. Hänen tapauksensa ei saanut yhtä suurta kansainvälistä huomiota mediassa kuin massiiviset Nürnbergin oikeudenkäynnit, mutta se dokumentoitiin huolellisesti Tšekkoslovakian kansallisarkistossa esimerkkinä suorasta oikeudesta Hitlerin barbarismin tekijöitä vastaan. Vuonna 1948 Hildnerin nimi esiintyi virallisella listalla siviilioikeudellisten tuomioiden mukaisesti teloitetuista teloittajista, jonka Praha lähetti Punaisen Ristin kansainväliselle komitealle. Saatavilla olevien tietojen mukaan se on ainoa vahvistettu tapaus, jossa naisvartija teloitettiin ripustamalla seipään päälle Dachaun keskitysleirillä, mikä tekee hänen rangaistuksestaan ainutlaatuisen sodan jälkeisen oikeudenmukaisuuden symbolin Itä-Euroopassa. Dachaun järjestelmä, naisten terrorin arkkitehtuuri. Dachaun keskitysleirillä oli keskeinen asema kolmannen valtakunnan historiassa kansallissosialistisen hallinnon perustamana ensimmäisenä järjestelmällisenä tuhoamislaboratoriona. Dachau perustettiin 22. maaliskuuta 1933 entiseen ruutitehtaaseen 16 kilometrin päässä Münchenistä. Se toimi kokeellisena prototyyppinä, jossa SS kehitti organisatorisia ja sortavia menetelmiä, joita myöhemmin käytettiin koko miehitetyllä mantereella. Alkuvuosinaan Dachaussa asui pääasiassa saksalaisia poliittisia vastustajia, kommunisteja, sosiaalidemokraatteja ja ammattiyhdistysaktiiveja. Aluksi hallinto kuului poliittiselle poliisille, mutta vuodesta 1936 lähtien valvonta siirtyi lopulta Schutzstaffelille SS-säkään talous- ja hallintoviraston johdolla. Tämä siirtymä merkitsi muutosta kohti omavaraista, taloudellisesti kannattavaa ja toiminnallisesti tappavaa instituutiota. Dachaussa kertyneistä kokemuksista tuli vientikelpoinen malli myöhemmille leireille, kuten Sachsenhausenille, Buchenwaldille, Mauthausenille ja Auschwitzille. Täällä kehitetyt rekisteröintimenettelyt, vankien luokittelu, teollinen työn organisointi, rangaistusjärjestelmät ja hävittämismenetelmät systematisoitiin ja sovellettiin mannerten välisellä tasolla. Todellinen rakenteellinen muutos tapahtui vuosien 1943 ja 1945 välillä, kun teollisuuden työvoiman epätoivoinen tarve johti hallinnon järjestelmän massiiviseen hajauttamiseen luomalla erikoistuneita alakenttiä. Dachausta tuli yli 140 satelliittilaitoksen verkoston keskus, joka oli hajautettu koko Etelä-Saksaan. Tämä laajennus vastasi sotateollisuuden työntekijöiden kiireelliseen kysyntään, erityisesti sen jälkeen, kun liittoutuneiden pommitukset alkoivat tuhota suuria tehtaita. Naisten massiivinen sisällyttäminen Dachaun järjestelmään johtui pikemminkin käytännönläheisistä henkilöstöresurssien tarpeista kuin ideologisista näkökohdista. Kansallissosialistinen oppi rajoitti perinteisesti naisen roolin kotiin ja äitiyteen, mutta sotilaallinen romahdus pakotti hyväksymään naisten valvonnan vankien yli strategisesti elintärkeinä pidetyissä teollisuusympäristöissä. Vuodesta 1944 alkaen merkittäviä naisryhmiä saapui Ravensbrückistä, valtakunnan tärkeimmästä naisten leiristä. Nämä vangit jaettiin strategisesti sivuleireille, jotka perustettiin BMW:n, AGFAn, Messerschmittin ja muiden Saksan sotatoimille välttämättömiä komponentteja tuottavien yritysten laitosten viereen. SS-hallinto tunnisti 4 alaleiriä naisten työvoiman keskuksiksi. AGFA Kameraverkin, Allachin, Mühldorfin ja Landsbergkauferingin. Dachaun järjestelmä toimi erittäin organisoituna hierarkkisena kokonaisuutena, jonka pääleiri toimi hallinnollisena, kurinpidollisena ja logistisena keskuksena. Kaikki alaleirit raportoivat suoraan Dachaun komentajalle, joka puolestaan oli SS:n talous- ja hallintopäällikön SS Wirtschafts- und Hallintotoimisto VW Schaar.
Tämä päämaja Oswaldin komennossa Paul valvoi kannattavuutta, henkilöstöä ja tuotantoa ja laati yhtenäiset standardit vankien käytölle orjatyövoimana. Alaleirejä johtivat paikalliset SS-upseerit, mutta heidän keskeiset päätöksensä, kuten työtehtävät, vakavat rangaistukset tai joukkosiirrot, piti vahvistaa pääleirin keskushallinnolla. Tuotantokyvyn osalta on olemassa dokumenttiarvioita, joiden avulla voimme arvioida hyväksikäytön laajuutta. Esimerkiksi Allahin alaleiri tuotti BMWlle lentokoneiden moottorien osia yli 1000 yksikön viikossa päälinjoillaan, ja sen työvoimaan kuului yhteensä yli 10 000 vankia. Agfa Kameraverk, jossa työskenteli 400-500 naista, tuotti tuhansia yksiköitä kuukaudessa tarkkuusoptisia komponentteja, mukaan lukien elektroniset sulakkeet ja sytytysajastimet raskaisiin aseisiin. Suorituskykyä mitattiin työtunneina kappaletta kohden, ja Aufseherinneniä ohjeistettiin maksimoimaan tehokkuus jopa vankien terveyden kustannuksella. Alaleirien operatiivinen ylläpito vaati monimutkaista logistiikkaverkostoa. Ruokaa, univormuja, työkaluja ja lääkkeitä ei tuotettu paikan päällä, vaan ne jaettiin Daghausta SS-järjestelmään määrätyillä rautatievaunuilla tai kuorma-autoilla. Reichin urakoitsijat, kuten Hermann Göring Werke ja useat saksalaiset tekstiiliyritykset, osallistuivat perustarvikkeiden toimitukseen. Päivittäinen ruoka rahoitettiin osittain sopimuksilla yksityisten yritysten kanssa, jotka vuokrasivat vankeja päivähinnalla, kun taas hygieniatuotteet, vaatteet ja teollisuuslaitteet toimittivat Waffen SSN-logistiikkayksiköt kiertävillä varastoilla. Tämä malli muutti Dachaun paitsi sorron keskukseksi, myös hajautetuksi tehtaaksi, jossa jokainen alaleiri toimi teollisuussoluna keskushallinnon taloussuunnittelun alaisuudessa. Agfa Kameraverk perustettiin syyskuussa 1944 pääkentän teolliseksi jatkeeksi. Vangit, jotka olivat pääasiassa puolalaisia, unkarilaisia ja tšekkejä, sijoitettiin Agfan tehtaalle, joka on kemian teollisuuskonserni IG Farbenin tytäryhtiö. Sen tuotanto keskittyi edistyneiden aseiden optisiin laitteisiin ja elektronisiin komponentteihin, tarkkuussytyttimiin, pommin ajastimiin ja herkkiin elementteihin Lontoota pommittaneisiin V1 ja V2-ohjuksiin. Keskimääräinen työvoima vaihteli 400-500 naisen välillä ja he työskentelivät yli 12 tunnin vuoroissa teollisuusympäristöissä, joille oli ominaista voimakas kuumuus, altistuminen myrkyllisille kemikaaleille, huono ravitsemus ja armoton kuri. Suora valvonta lankesi pienelle Aufseherinnen ryhmälle, joka käytti valvontaa menetelmillä, jotka vaihtelivat psykologisista uhkauksista järjestelmällisiin fyysisiin hyökkäyksiin. Allachin alaleiri oli sodan loppuun mennessä Dachaun kompleksin suurin ja siellä oli yli 10 000 vankia. Sen päätehtävänä oli toimittaa lentokoneiden moottoreita BMWlle ja tarjota logistista tukea Reichin ilmaministeriölle. Vaikka alun perin vankeina olivat miehet, naisvankien määrän kasvu vuonna 1944 johti naisten osastojen perustamiseen, jotka oli tarkoitettu pienten osien kokoonpanoon, mekaanisten komponenttien puhdistukseen ja materiaalien kuljetukseen. Olot Allachissa olivat erityisen ankarat vaaditun tuotantomäärän ja liittoutuneiden BMW-Piesgen tiloihin kohdistuvien pommi-iskujen jatkuvan paineen vuoksi. Naiset työskentelivät tiukan valvonnan alaisena, päivittäisten tarkastusten alaisena, työskentelivät epäsuotuisissa sääolosuhteissa ja jatkuvan valvonnan alaisena, joka yhdisti suoran valvonnan vankien sisäisiin irtisanomisjärjestelmiin. Mühldorfin kompleksi oli osa yhtä valtakunnan kunnianhimoisimmista hankkeista. Maanalaisten bunkkereiden rakentamista hävittäjälentokoneiden tuotannon suojaamiseksi liittoutuneiden pommituksilta. Tämä ohjelma liittyi erityisesti Messerschmitt Me 262 koneeseen, jonka tuotanto oli tarkoitus siirtää maanalaisiin tiloihin tuotannon jatkuvuuden varmistamiseksi. Mühldorfin vangit suorittivat massiivisia kaivauksia, siirsivät tonneittain kiviainesta ja vahvistivat betonirakenteita ilman nykyaikaisia koneita.
Kuolleisuus murskautumiseen, nestehukkaan ja uupumukseen saavutti äärimmäisen tason. Valvonnassa yhdistettiin mies- ja naisvartijoita, jotka käyttivät pakkokeinoja, kuten rangaistusvälineitä, hyökkäyskoiria ja uhkauksia välittömästä eliminoinnista. Landsberg-Kaufering edusti koko Dachau-järjestelmän laajinta ja tuhoisinta osa-aluetta. Tämä 11 leiristä koostuva verkosto, joka avattiin kesäkuussa 1944, piti sisällään yli 30 000 vankia, mukaan lukien noin 4200 naista, jotka karkotettiin pääasiassa Unkarista Saksan miehityksen jälkeen maaliskuussa 1944. Väestöön kuului myös satoja tyttöjä ja iäkkäitä naisia erittäin haavoittuvissa olosuhteissa. Työ liittyi suoraan maanalaisten tehtaiden rakentamiseen Messerschmitt Me 262 Pite ja muiden edistyneiden asejärjestelmien tuotantoa varten. Naiset suorittivat tehtäviä, joihin kuului rakennepalkkien lastaus, sementin valaminen, roskien kuljetus ja teollisuuskomponenttien kokoaminen. Ruoka koostui yksinomaan vetisistä keitoista ja homeisesta leivästä, ja hygieniaolosuhteet olivat täysin olemattomat. Dokumenttiarvioiden mukaan 40–50% Landsberg-Kauferingin vangeista kuoli ennen liittoutuneiden vapauttamista. Yleisimmät syyt olivat nälkä, lavantauti, keuhkokuume, hoitamattomat ihoinfektiot ja työkiintiöiden noudattamatta jättämisestä johtuvat pikateloitukset. Natsirikosten dokumentoinnin keskustoimiston asiakirjojen mukaan Dachaun järjestelmässä vuosina 1944–1945 olleiden naisvankien kokonaismääräksi arvioidaan ainakin 15–0. Tähän väestöön kuului karkotettuja juutalaisia, poliittisia vankeja, ranskalaisia vastarintataistelijoita, romaninaisia ja miehitettyjen alueiden siviilejä. Aktiivisten naispuolisten SS-vartijoiden määrä näissä alaleireissä vaihteli 50–70 Aufseherinneniin. Tätä suhteellisen pientä osuutta kompensoi yhteistyöhön osallistuneiden vankien, kapojen, käyttö. He harjoittivat sisäistä valvontaa toisten vankien yli vastineeksi paremmista selviytymisolosuhteista. Naisten valvontajärjestelmä toimi taloudellisen tehokkuuden ja sosiaalisen kontrollin periaatteiden mukaisesti. Aufseherinnen sai erityiskoulutusta Ravensbrückissä ennen kuin heidät määrättiin alaleireille, missä he oppivat pelottelutekniikoita, teollisen työn organisointia ja porrastettujen rangaistusten soveltamista. Heidän valtuutensa ulottui työvoiman suorasta valvonnasta vankien valintaan erityisrangaistuksiin tai rankaiseviin siirtoihin. Dachaun naispuolisen terrorin arkkitehtuuri vastasi puhtaasti sotilaalliseen ja taloudelliseen logiikkaan, jossa naisia kohdeltiin kertakäyttöisinä resursseina natsien sodan tuotantokoneistossa. Heidän valvontaansa suoritti institutionaalisen tarkasti pieni mutta tappava SS-naisten ryhmä, jotka useimmissa tapauksissa eivät koskaan joutuneet oikeudellisten seuraamusten kohteeksi teoistaan. Naisen kasvot omaavat teloittaja, kivun rakastajattaret. Hildnerin paradigmaattisen tapauksen lisäksi Dachaun naisten alaleirijärjestelmä tuotti muita hahmoja, jotka jättivät lähtemättömät arvet elon jääneiden muistiin. Nämä naiset eivät olleet yksittäisiä poikkeamia, vaan järjestelmällisiä tuotteita koneistosta, joka muutti tavalliset ihmiset terrorin välineiksi. Heidän tarinansa paljastavat institutionalisoidun julmuuden moninaiset kasvot. Anna Schmid työskenteli Allahin alaleirillä sodan viimeisten kuukausien aikana syyskuun 1944 ja huhtikuun 1945 välisenä aikana. Allah toimi BMW-Pissan lentokonemoottoreiden tuotannon hermokeskuksena ja vaati kokoonpanolinjoille määrätyiltä vangeilta ehdotonta teknistä tarkkuutta. Tässä äärimmäisen teollisen kysynnän ympäristössä Schmid kehitti terrorimenetelmän, joka erotti hänet Aufseherinnenin joukosta. Hänen lähestymistapansa poikkesi tyypillisestä räjähdysmäisen väkivallan kaavasta.
Schmid vaali jatkuvasti uhkaavaa läsnäoloa kävellen järjestelmällisesti työntekijöiden rivien läpi aamutarkastusten aikana. Hän kantoi lyhyttä keppiä vyöllään, mutta sen tehokkuus piili pikemminkin implisiittisessä uhkauksessa kuin jatkuvassa käytössä. Leikkauksia suorittaessaan hän käytti teollisuustyökalujen kahvoja lyödäkseen tiettyjä alueita, kasvoja, käsiä, kylkiluita tähtäimellään aiheuttaakseen maksimaalista kipua ja minimaalisella tuotantoajan menetyksellä. Liittoutuneiden poliisin tiedostot dokumentoivat tietyn kaavan. Schmid määräsi asteittaisia rangaistuksia sen perusteella, miten vakavaksi hän koki rikkomusten vakavuuden. Pieni kokoonpanovirhe johti läimäykseen. Huonosti käsitelty työkalu aiheutti iskuja käsiin jakoavaimilla. Kaikki väsymyksen tai hitauden merkit laukaisivat lyönnit, jotka usein johtivat pyörtymiseen. Puolalainen vanki totesi, että Schmidin ei tarvinnut huutaa, koska hänen keppinsä puhui hänen puolestaan. Tämä väkivallan talous heijasteli kylmää laskutoimitusta. Ylläpitää terroria häiritsemällä tuotantoa mahdollisimman vähän. Schmid katosi ennen vapautusta, eikä häntä koskaan vangittu, mikä viittaa siihen, että hänen pakonsa oli suunniteltu huolellisesti. Mühldorfin kompleksissa Fanny Baur otti hoitaakseen valvontatehtäviä, jotka selvästi ylittivät normaalit valvontatehtävät. Rautatietarkastusryhmien valvojaksi määrättynä hän valvoi vankeja, jotka osallistuivat logistisiin tehtäviin maanalaisten bunkkereiden rakentamiseksi. Hänen metodologiansa perustui kollektiivisten rangaistusten soveltamiseen ja ryhmäpelon psykologiseen manipulointiin. Baur käytti pääinstrumenttinaan punottua ratsupiiskaa, mutta hänen todellinen aseensa oli arvaamattomuus. Hän saattoi ruoskia vankia, joka suoritti velvollisuuksiaan oikein, luoden ympäristön, jossa tottelevaisuus ei taannut turvallisuutta. Tämä laskelmoitu mielivalta tuhosi kaikki toiveet sääntöjen noudattamisen kautta saavutettavasta suojelusta. Maaliskuussa 1945 tallennettu tapaus havainnollistaa hänen menetelmäänsä. Kun vanki kompastui kantaessaan ratapölkkyjä, Baur hakkasi häntä, kunnes hän menetti tajuntansa. Hän pakotti 3 toveriaan raahaamaan tajuttoman naisen kasarmille antamatta lääkärin apua. 2 päivää myöhemmin uhri kuoli sisäisiin vammoihinsa. Baur määräsi ruumiin pysyvän esillä opetuksena. Lisäksi hän osallistui aktiivisesti tappavan työn valintoihin. Hän määräsi heikkoja naisia kuljettamaan räjähteitä ja käyttämään vaarallisia koneita käyttäen riskialtista työtä epäsuorana eliminointimenetelmänä. Punaisen Ristin komitean raporteissa dokumentoitiin 7 musertavaa kuolemantapausta sen suoran valvonnan alaisena, mikä viittaa tarkoitukselliseen tuhoamispolitiikkaan työtapaturmien kautta. Leopoldine Bittermann kehitti osa-alueita Kaufering 2 ja 6 eri erikoistuminen, pidätystilojen manipulointi kidutusvälineenä. Kompleksissa, jossa lavantauti, aliravitsemus ja ylityö aiheuttivat joukkokuolleisuutta, Bittermann lisäsi kärsimykseen uuden ulottuvuuden kontrolloimalla mielivaltaisesti elinolosuhteita. Heidän tyypilliseen menetelmäänsä kuului öisten sisäisten siirtojen järjestäminen kasarmien välillä näennäisesti ruuhkan purkamiseksi, mutta todellisuudessa ongelmallisiksi katsottujen vankien rankaisemiseksi. Nämä operaatiot toteutettiin ilman ennakkoilmoitusta työajan ulkopuolella, mikä loi äärimmäisen ahtaat olosuhteet, jotka usein johtivat loukkaantumisiin tai kuolemaan tukehtumisen seurauksena. Bittermann määräsi myös ennaltaehkäiseviä pidätyksiä rangaistusselleihin. Ainakin 12 toisistaan riippumatonta todistusta kuvaa hänen mielivaltaista vankien valintaansa pitkäaikaiseen vankeuteen ilman ruokaa tai vettä. Tämä käytäntö ei perustunut tiettyihin rikkomuksiin, vaan täysin mielivaltaisiin kriteereihin, hiusten väriin, maantieteelliseen alkuperään tai yksinkertaisesti henkilökohtaiseen mielialaan. Huhtikuussa 1945, päiviä ennen amerikkalaisten saapumista, Bittermann katosi muiden SS-henkilöiden kanssa. Myöhemmät tutkimukset eivät koskaan onnistuneet löytämään häntä, eikä hänen nimeään mainita missään oikeudenkäynneissä, mikä viittaa täysin onnistuneeseen pakenemiseen.
Ernestine Brenner työskenteli Agfa-kameraverkissa kehittäen lähestymistapaa, joka vältteli suoraa fyysistä väkivaltaa ja suosi psykologista terroria ja perustarpeiden järjestelmällistä manipulointia. Laitoksessa, jossa 500 naista valmisti optisia komponentteja natsien aseisiin, Brenner loi järjestelmän, joka perustui laskelmoituun puutteeseen ja jatkuviin uhkauksiin. Heidän tärkein työkalunsa oli ehdoton kontrolli ruoan jakelusta. Hän määräsi koko parakkien lounaan peruuttamisen, jos yksikin vanki teki virheen kokoontumisen aikana. Hän myös kielsi tarkoituksella lääketieteellisen hoidon kuumeelta, tulehtuneilta paiseilta ja avohaavoilta kärsiviltä naisilta väittäen, että lääketieteellinen hoito oli ansaittava parantamalla työsuoritusta. Ranskalainen vanki julisti, että Brennerin ei tarvinnut lyödä meitä, koska hän tiesi, miten meidät tapetaan muilla tavoilla, nälällä, vallalla, epätoivolla. Tämä psykologinen lähestymistapa oli aivan yhtä tappava kuin suora väkivalta, mutta se jätti vähemmän fyysisiä todisteita ja vaikeutti rikosten myöhempää dokumentointia. Punaisen ristin komitean, ICRC, tiedot vahvistavat 4 kuolemantapausta pitkittyneen nälkiintymisen seurauksena korttelissa, jossa Brenner käytti valtaansa. Uhreilta oli järjestelmällisesti riistetty ruoka jopa 10 päivän ajan rangaistuksena vähäisistä rikkomuksista. Brenner katosi vapautuksen jälkeen, eikä häntä koskaan löydetty. Aufseherinnenin kehittämien menetelmien monimuotoisuuden vankien täydellisen hallinnan saavuttamiseksi. Jokainen räätälöi julmuutensa oman osa-alueensa erityisympäristöön, mutta kaikilla oli yhteisiä peruspiirteitä. Harkinnanvarainen valta elämän ja kuoleman suhteen, suhteettomien rangaistusten käyttö hallintatyökaluina ja aktiivinen osallistuminen uhrien valintaan tappavaan työhön. Aufseherinnenin käyttäytymistä keskitysleirijärjestelmässä säänneltiin SSN-talous- ja hallintoviraston laatimilla sisäisillä määräyksillä. Vaikka käytännössä monet vartijat toimivat harkinnanvaraisesti, oli olemassa virallinen asetus, joka antoi ohjeet kurille, väkivallan käytölle ja suhteille vankeihin. Aufseherinnenin oli ylläpidettävä tasapainoa tuottavan tehokkuuden ja toiminnallisen terrorin soveltamisen välillä turvautumatta teoriassa rangaistuksiin, jotka keskeyttäisivät työtahdin tai tekisivät orjatyöstä hyödytöntä. Vangeille sovellettavat seuraamukset oli kodifioitu useisiin palveluskäsikirjoihin. Sallittuina pidettyihin toimenpiteisiin kuuluivat väliaikainen ruoan riistäminen, enintään 3 päivää, pimeissä selleissä pitäminen vähäisistä rikkomuksista, pehmytkudosten pamppujen käyttö sallittujen pamppujen avulla ja ruoka-annosten pienentäminen alhaisen tuottavuuden vuoksi. Myös säännöllisen työajan ulkopuolista ylimääräistä rangaistustyötä säänneltiin, tyypillisesti äärimmäisissä lämpötiloissa tehtävää siivoustyötä tai raskaiden materiaalien siirtämistä. Toisaalta Aufseherinnen itse oli sisäisen valvonnan mekanismien alaista. Kunkin alaleirin vanhempien valvojien oli toimitettava viikoittaiset raportit leirin pääjohdolle, jossa arvioitiin tuottavuutta ja rangaistusten esiintyvyyttä. Naisvartijat, jotka syyllistyivät tarpeettomaan väkivaltaan, joka johti kuolemaan tai vammautumiseen ilman lupaa, saattoivat saada hallinnollisia seuraamuksia, mukaan lukien siirrot, alennukset tai kurinpitomenettelyt. Nämä rangaistukset olivat kuitenkin poikkeuksellisia, eikä niihin liittynyt juurikaan rikosoikeudellisia seurauksia. Miespuolisiin kollegoihinsa verrattuna Aufseherinnen käytti rangaistuksia, jotka olivat enemmän suuntautuneet käyttäytymisen hallintaan ja nöyryyttämiseen kuin suoraan fyysiseen tuhoon. Vaikka miespuoliset vartijat leireillä, kuten Buchenwaldissa ja Sachsenhausenissa, koulutettiin käyttämään kiväärejä, hyökkäyskoiria ja väkivaltaisia kuulustelutekniikoita, naispuolinen henkilökunta rajoittui usein pamppujen käyttöön, järjestelmällisiin loukkauksiin ja perusolosuhteiden, kuten ruoan, levon ja hygienian manipulointiin. Tämä erottelu ei tarkoittanut lievempää ankaruutta, vaan pikemminkin menetelmää, joka keskittyi enemmän pitkittyneeseen psykologiseen pakottamiseen ja asteittaiseen rankaisemiseen. Huhtikuun marssit, kun valtakunta oli kuolemassa.
Huhtikuun puoliväliin 1945 mennessä kolmas valtakunta oli hajoamassa useista suunnista tulevan koordinoidun sotilaallisen paineen alla. Neuvostoliiton joukot painostivat idästä, kun taas angloamerikkalaiset joukot vahvistivat asemiaan lännessä. Tässä epätoivoisessa tilanteessa SS:n ylin johto kohtasi väistämättömän mahdollisuuden, että keskitysleirit vapautettaisiin ja niiden rikokset joutuisivat kansainvälisen tarkastelun kohteeksi. Hänen vastauksensa oli käsky, josta tulisi keskitysleirijärjestelmän viimeinen ja julmin jakso, pakkoevakuoinnit, jotka tunnettiin kuolemanmarsseina. Huhtikuun 15 ja 25 päivän välisenä aikana SS Wirtschafts- und Verwaltungshauptamt antoi tarkat ohjeet vankien evakuoimiseksi Dachausta ja sen aleireiltä. Nämä käskyt olivat enemmän kuin taktinen vetäytyminen. Ne olivat järjestelmällinen tuhoamismenetelmä, joka oli naamioitu logistiseksi operaatioksi. Takavarikoidut asiakirjat paljastavat, että perusohje oli yksiselitteinen: evakuoida kaikki työkykyisiksi katsotut vangit ja eliminoida työkyvyttömiksi katsotut. Ohjeet olivat peräisin WWHA-pisteen päämajasta ja välitettiin alaleirien komentajille sotilaallisella tarkkuudella. Vangit oli tarkoitus järjestää 300 000 ihmisen kolonnoihin, joita aseistetut vartijat valvoivat, ja joille annettiin nimenomaiset ohjeet ampua kaikkiin väsymyksen, tottelemattomuuden tai pakoyrityksen merkkeihin. Agefa-kameraverkin, Allahin, Mühldorfin ja Landsberg-Kauferingin naiset liitettiin näihin marsseihin miespuolisten vartijoiden ja pienen määrän palvelusaseilla varustettujen Aufseherinnenin suorassa valvonnassa. Evakuoinneista puuttui logistiikan perusjärjestelyt. Kuljetusajoneuvoja, lääkintätarvikkeita ja riittävästi ruokaa ei jaettu. Päivittäinen annos rajoitettiin leipä- ja vesiannokseen vain silloin, kun maasto salli pääsyn luonnollisiin lähteisiin. Yölepoaikoja ei vahvistettu. Vangit nukkuivat ulkona metsissä, pelloilla tai ojissa 2 ja 8 celsiusasteen lämpötiloissa. Asetettu tahti haastoi ihmisen kyvyt 25–40 kilometriä päivässä ilman todellisia taukoja, vain 2 minuutin tauoilla tunnissa fysiologisten perustarpeiden tyydyttämiseksi. Reitit kulkivat Münchenin laitamilta Bayerin alpeille ja kulkivat sellaisten kaupunkien kuin Wolfratshausenin ja Badin läpi. Tölz matkalla kohti Itävallan aluetta mutaisia maaseututeitä pitkin, jotkut osuudet tuhoutuneet liittoutuneiden pommituksissa. Kuukausien aliravitsemuksen heikentämät vangit alaleireillä alkoivat romahtaa muutaman tunnin kuluessa marssien alkamisesta. Jokainen nainen, joka pysähtyi, kompastui tai yritti kommunikoida, uhattiin välittömästi kuolemalla. Yhdysvaltain 42 jalkaväkidivisioonan raporteissa kuvataan yli 200–300 ruumiin löytymistä vain 3 tärkeimmän evakuointireitin varrelta. Jotkut marssit kestivät jopa 10 päivää. Helmbrechtsistä Tšekkoslovakian alueelle Zvodauhun evakuoitu naisjoukkojen joukko matkusti yli 220 kilometriä jalan. 50–20 matkan aloittaneesta naisesta vain 118 saapui hengissä määränpäähänsä. Dachaun järjestelmän aleireiltä evakuointimarssit seurasivat SS-komennon ennalta määräämiä reittejä logististen ja topografisten kriteerien perusteella. Yksi pisimmistä ja parhaiten dokumentoiduista reiteistä oli Helmbrechtsin ja Zwodaun yhdistävä reitti, joka kulki Bayerin ja Böömin vuoristoisten ja metsäisten alueiden läpi. Reitin keskimääräinen korkeus merenpinnasta ylitti 600 metriä, ja useilla osuuksilla oli vaihtelevaa kaltevuutta, kevätsateiden kuluttamia hiekkateitä ja liittoutuneiden pommitusten osittain tuhoamia osuuksia. Reitit välttivät kaupunkikeskuksia ja kiersivät toissijaisia maaseudun polkuja minimoimaan altistumisen ulkopuolisille tarkkailijoille. Vankien fyysinen ponnistus ylitti reilusti kaiken kohtuullisen kestävyyskyvyn. Nykyaikaisten fysiologisten tutkimusten mukaan terveaikuinen nainen tarvitsee 2500–3000 kilokaloria päivässä
kävelläkseen 25-30 kilometriä epätasaisessa maastossa. Sitä vastoin huhtikuun marsseilla karkotetut saivat keskimäärin 400-600 kilokaloria päivässä, joka koostui viipaleista mustaa leipää, 150 kg, ja annoksesta vettä, jota saatiin epäsäännöllisesti puroista, kaivoista tai kertyneestä sateesta. Nestehukka yhdistettynä hypoglykemiaan ja altistumiseen yökylmälle johti massiiviseen fyysiseen romahdukseen toisesta tai kolmannesta päivästä lähtien. Operatiivisesti SS-komentajat asettivat keskimääräiset matkanopeudet 3-4 kilometriin tunnissa ja marssituntia kohden pidettiin alle 5 minuutin taukoja. Saksan armeijan talvisodan käynnissä käyttämien väsymysmallien perusteella on arvioitu, että aliravittujen naisvankien ryhmä koki toimintakyvyn heikkenemisen 20% 24 tunnin välein. Tämä tarkoitti, että 5 peräkkäisen päivän jälkeen alle puolella vangeista oli säilynyt minimaalinen liikuntakyky. Dokumentteihin perustuvia kuolleisuusarvioita voidaan mallintaa myös segmenteittäin. Reiteillä, kuten Allachista Badiin liittoutuneiden joukkojen raportit Töltsissä, noin 60 kilometriä, osoittavat, että ruumiita on jätetty 300-500, mikä viittaa siihen, että kuolleisuus on 20-35% marssia kohden säästä, suorasta valvonnasta ja määrätystä vauhdista riippuen. Nämä prosenttiosuudet nousivat dramaattisesti sateisissa olosuhteissa, alhaisissa lämpötiloissa tai kun Aufseherinnen toteutti sortavia toimenpiteitä, kuten välittömän teloituksen viivästysten vuoksi. Näiden evakuointien aikana Aufseherinnen sai toimeenpanovallan, joka ylitti heidän valvontatehtävänsä alaleireillä. Toisin kuin sisäisen valvonnan suhteellisen passiivisessa työssä, marsseilla he ottivat suoran tappavan vastuun. Liittoutuneiden arkistot vahvistavat, että useat naisvartijat teloittivat henkilökohtaisesti vankeja väitetyn tottelemattomuuden tai kolonnien etenemisen estämisen vuoksi. Anna Becker ampui vangin, joka pyysi saada lopettaa virtsaamisen marssin toisena päivänä. Ruumis hylättiin ojaan ja vaunut jatkoivat matkaansa rikkomatta vakiintunutta rytmiä. Frida Riedel potkaisi toistuvasti raskaana olevaa naista, joka lyyhistyi marssin aikana ja kuoli sisäisiin vammoihin. Ruumis peitettiin pinnallisesti oksilla ja ryhmä jatkoi matkaansa järjestämättä hautausta. Naisvartijat ohjasivat lyhyitä taukoja, päättivät mielivaltaisesti, mitkä vangit saisivat käytettävissä olevan leipäannoksen ja valitsivat ryhmästä vapautettavat, mikä on eufemistinen termi naisten summittaisille teloituksille, joita pidettiin kelpaamattomina jatkamaan. Heidän päätöksensä olivat yhtä ratkaisevia näille evakuoinneille ominaisessa erittäin korkeassa kuolleisuusasteessa. Suurin osa marssien aikana kuolleista vangeista ei saanut virallista hautajaista. Heidän ruumiinsa olivat hajallaan maaseudun teiden ja metsäpolkujen varrella tai kipattiin viemäröintiojiin. Yhdysvaltain 1. Jalkaväkidivisioona raportoi löytäneensä yli 400 naisen ruumiin 1 päivän aikana Penzbergin ja Badin välillä. Tölts monilla uhreilla oli ampumahaavoja pään takaraivoon, avomurtumia ja pitkälle edenneitä merkkejä parantumattomasta aliravitsemuksesta. 45. Divisioonan kapteeni James J. Keating dokumentoi huolellisesti evakuoidun marssireitin Allachista. Raportissaan 30. huhtikuuta 1945 hän kirjasi 708 ruumista 18 kilometrin matkalla. Enemmistö oli naisia. Monilla oli nukkuessaan merkkejä teloituksesta. Hänen yksikkönsä ottamia valokuvia käytettiin myöhemmin todisteina Dachaun oikeudenkäynneissä, mikä aiheutti järkytystä amerikkalaisten syyttäjien keskuudessa. Näiden marssien jälleenrakennus riippui pohjimmiltaan eloon jääneiden todistuksista. Kauferingista Füsseniin marssilla ollut puolalainen vanki Vanda Assin kertoi, että 3. päivänä alkuperäisistä 300 naisesta vain 60 oli enää elossa. Muut olivat teloittaneet vartijat, tai he olivat kuolleet yön aikana hypotermiaan. Ranskalainen karkotettu Lise Marie D.
dokumentoi salaa 10 päivän marssin Agfasta Kocheliin päiväkirjaansa, joka selvisi sodasta. Dachaun alaleireiltä lähteneet kuolemanmarssit edustivat yhtä kolmannen valtakunnan romahduksen järjestelmällisimmistä jaksoista. Toisin kuin kaasukammioissa, näissä evakuoinneissa ei jäänyt pysyviä fyysisiä rakenteita, vaan pikemminkin ihmisten jälkiä levisi satojen kilometrien päähän. Selviytyneet naiset kohtasivat paitsi muistojen trauman, myös haasteen todistaa kokemuksia, jotka uhmasivat ihmisen ymmärrystä. Dachaun romahduspäivä, jolloin kaikki päättyi. Huhtikuun 29. päivän aamu 1945 merkitsi nyky-Euroopan historian synkimmän aikakauden lopullista loppua. Kello 11.30 Yhdysvaltain 7. armeijan 42 ja 45. Jalkaväkidivisioonan joukot hyökkäsivät Dachaun kompleksiin saatuaan kiireellisiä raportteja laitoksen vakavista olosuhteista. Sotilaiden löytämät asiat ylittivät kaikki aiemmat odotukset ihmisen kyvystä järjestäytyneeseen julmuuteen. Dachau ei ollut vain yksi keskitysleiri muiden joukossa. Se oli arkkitehtoninen prototyyppi, jolle koko myöhempi natsien tuhoamiskeskusten verkosto perustui. Avajaisistaan vuonna 1933 tähän viimeiseen päivään asti yli 200 ihmistä oli kulkenut sen kasarmien läpi ja ainakin 41 500 oli murhattu menetelmillä, joihin kuuluivat nälkiintyminen, teloitukset, tappava työ ja pseudotieteelliset lääketieteelliset kokeet. Varhaisissa Yhdysvaltain armeijan raporteissa kuvailtiin apokalyptisia kohtauksia. Satoja ruumiita kasattu kuin narupuuta keskuspihoille, kasarmeja, jotka olivat täynnä luurankoisia vankeja, jotka tuskin pystyivät seisomaan, ja pääratojen varsille pysäköityjä junanvaunuja, jotka olivat täynnä pitkälle mätäneviä ruumiita. Nämä vaunut olivat osa Buchenwaldista lähtenyttä evakuointisaattuetta, joka oli saapunut päiviä aiemmin ja joka hylättiin, kun liittoutuneiden joukkojen läheisyys tuli ilmeiseksi. Pääleirin sisältä sotilaat löysivät 30 32 elävää vankia, joista monet olivat niin surkeissa olosuhteissa, että he tuskin pystyivät puhumaan tai liikkumaan. Sotilaslääkärin raporteissa dokumentoitiin selviä merkkejä lavan tulehduksesta, punataudista, tuberkuloosista, hoitamattomista tulehtuneista haavoista ja vakavasta aliravitsemuksesta, joka oli pudottanut aikuisten vankien painon alle 40 kiloon. Virallinen komentaja Eduard Weiter oli paennut päiviä aiemmin. Jäljelle jäänyt SS-upseeri Martin Weiss pidätettiin välittömästi ja teloitettiin myöhemmin tuomion saatuaan Dachaun oikeudenkäynneissä. Yhdysvaltojen liittymistä edeltävinä päivinä lopullisen romahduksen merkit olivat kiistattomia. Tieto Hitlerin kuolemasta, Berliinin kukistumisesta ja liittoutuneiden armeijoiden pysäyttämättömästä etenemisestä aiheutti lukuisten SS-upseerien, hallintovirkamiesten ja erityisesti alaleireille määrätyn naishenkilöstön kiireisen lähdön. Allachin, Agfan, Mühldorfin ja Landsberg-Kaufferingin apulaissherinnit saivat ristiriitaisia käskyjä osallistua evakuointimarsseihin, tuhota arbitraasisia asiakirjoja tai piiloutua siviiliväestön keskuuteen. Seurauksena oli massiivinen pako, jossa useimmat onnistuivat pakenemaan jättämättä tunnistettavia jälkiä. Monet vartijat vaihtoivat univormujaan vanginvaatteisiin tai talonpoikaisasuun, yrittivät sopeutua etelään pakenevien saksalaisten pakolaisten joukkoon tai turvautuivat sukulaisten ja hallinnon sympatisoijien luokse. Useita salaisia verkostoja avusti pakenemaan Itävaltaan tai ylittämään Alpit-Italian alueelle. Selviytyneet vangit antoivat korvaamattoman todistuksen liittoutuneiden sotilaskuulustelijoille. Heidän kertomuksensa ovat yhtä mieltä yhdestä perustavanlaatuisesta seikasta. Naisvartijat katosivat äkisti 25 ja 28 huhtikuuta välisenä aikana, kun liittoutuneiden pommitusten äänet ja tykistön jylinät olivat jo kuultavissa lähistöllä. Kauferingista kotoisin oleva unkarilainen juutalainen vanki kertoi,
että 4 Aufseherinneniä poistui laitokselta Wehrmachtin kuorma-autolla 27. huhtikuuta ottaen mukaansa tarvikkeita ja henkilökohtaisia asiakirjoja. Eräs toinen ranskalainen karkotettu kertoi vartijoiden polttaneen vankien asiakirjoja ja luetteloita huhtikuun 25 ja 26. päivän välisenä yönä tuhoten todisteita, jotka olisivat voineet myöhemmin tunnistaa heidät. Agfa-kameraverkissä 2 silminnäkijää kertoi, että SS-naiset hylkäsivät kokonaan asemapaikkansa 26. huhtikuuta ja jättivät vartiovuoron yhteistyöhön osallistuneen vangin ja 2 saksalaisen teini-ikäisen käsiin. Vangit selvisivät yli 3 päivän ajan ilman suoraa valvontaa, kunnes liittoutuneiden partiot saapuivat. Useat eloon jääneet sanoivat Aufseherinenin yrittäneen kiistää osallisuutensa järjestelmään viime päivinä. Jotkut yrittivät esiintyä puolalaisina vankeina tai pakkotyöläisinä, kun taas toiset riisuivat univormunsa ja pakenivat sivuteitä pitkin. Poikkeustapauksissa vangit itse tunnistivat entiset teloittajansa pakolaisiksi ilmoittautuneiden siviilien joukosta. Joukkopausta huolimatta on tietoja ainakin 8 naisesta, jotka vangittiin Dachaussa tai sen lähellä 29. huhtikuuta ja 5. toukokuuta välisenä aikana. Suurin osa näistä pidätyksistä tapahtui vapautettujen vankien aktiivisen puuttumisen ansiosta, jotka tunnistivat Aufseherinenin tunnusomaisten fyysisten ominaisuuksien, arpien, tatuointien tai alueellisten aksenttien perusteella. Anna V. yritti tekeytyä siviilikokiksi, kun amerikkalaiset sotilaat kohtasivat hänet. 3 eloon jäänyttä tunnistivat hänet, koska he muistivat hänen bayerilaisen aksenttinsa ja syntymämerkkinsä kaulassaan. Vaikka hänet pidätettiin, hän katosi kuljetuksen aikana ennen virallista rekisteröintiä, mikä viittaa entisten natsivirkamiesten avustusverkostojen olemassaoloon. Suurin osa onnistui kuitenkin välttämään välittömän oikeudenkäynnin kokonaan. Sotarikosviraston vuonna 1947 julkaisemassa raportissa arvioitiin, että vain 5% Dachau'n alaleireille sijoitetuista SS-naisista pidätettiin virallisesti vuosien 1945 ja 1949 välillä. Dachau'n vapauttaminen edusti yli vuosikymmenen ajan toimineen sortorakenteen näkyvää romahdusta. Karanneet Aufseherinen sanomat symboloivat sodan jälkeisen oikeusjärjestelmän osittaista epäonnistumista kaikkien vastuussa olevien kiinniottamisessa, mutta ne paljastivat myös sen yhteiskunnallisen osallisuuden tason, joka oli mahdollistanut natsien sortokoneiston toiminnan. Vaikeasti tavoitettava oikeus kohtalot romahduksen jälkeen. Dachau'n järjestelmän naisvartioille. Päinvastoin se merkitsi monimutkaisen vaiheen alkua, johon kuului pakoilua, rajoitettua syytteeseenpanoa ja useimmissa tapauksissa rankaisemattomuuden vaihe, joka jatkuisi vuosikymmeniä. Aufseherinen tiesi olevansa liittoutuneiden purkaman rikollisen rakenteen keskiössä, ja valtaosa oli onnistunut pakenemaan ennen amerikkalaisjoukkojen saapumista. Sotilastiedustelutietojen mukaan monet kulkivat ennalta määrättyjä reittejä Itävaltaan ja Tšekkoslovakiaan etsien maaseutualueita, joilla he voisivat integroitua siviiliväestöön. Toiset pakenivat Bayerin metsäalueille käyttäen vääriä nimiä, siviilivaatteita ja muokattuja asiakirjoja, joita salaiset tukiverkostot olivat antaneet entisille natsivirkamiehille. Münchenin sotarikosviraston joulukuussa 1946 päivätyssä salaisessa raportissa arvioitiin, että ainakin 85 Dachau'n alaleireillä vartioina palvellutta naista oli edelleen kateissa. Tutkimukset viittasivat siihen, että jotkut olivat integroituneet syrjäisiin maatalousyhteisöihin, kun taas toiset olivat tekeytyneet itäisiltä alueilta karkotetuiksi saksalaisiksi pakolaisiksi. Alaleireillä takavarikoitujen tietojen ristiin tarkistamisen ja mustien listojen luomisen, jotka sisältävät henkilötietoja ja fyysisiä ominaisuuksia.
Vuonna 1946 Bayerin sotarikostutkintakomissio käynnisti lehdistön ja radion välityksellä julkisen kampanjan kannustaakseen yleisöä valittamaan entisten natsivirkamiesten läsnäolosta. Vaikka useimmat tapaukset ovat edelleen ratkaisematta, on olemassa dokumentoituja pidätyksiä, jotka havainnollistavat sekä etsintämenetelmiä että sodan jälkeisen oikeuslaitoksen kohtaamia vaikeuksia. Anna Schmidin väitetään vangitun Garmisch-Partenkirchenissä marraskuussa 1947. Vapautunut vanki tunnisti hänet, koska hän muisti hänen erottuvan syntymämerkkinsä ja bayerilaisen aksenttinsa. Hänet vietiin kuulusteltavaksi Müncheniin, jossa hän kielsi palvelleensa Alachissa, mutta hänen nimensä ilmestyi löydetyillä SS-listoilla. Todisteista huolimatta häntä ei syytetty riittämättömien suorien todisteiden vuoksi murhasta ja hänet vapautettiin vuonna 1948. Ernestin Brenner nähtiin viimeksi Münchenissä kesäkuussa 1945 ilmeisesti piileskelemässä luostarissa uskonnollisella nimellä Sisar Anna. Vuonna 1949 tehdyssä perusteellisessa tutkimuksessa häntä ei löydetty. Hänen jälkensä katoavat kokonaan virallisista arkistoista. Fanny Baur, jonka 2 vankia tunnisti vastuulliseksi evakuointimarssien aikana langetetuista rangaistuksista, lisättiin Punaisen Ristin kansainvälisen komitean viralliselle etsintäkuulutettujen listalle. Häntä ei kuitenkaan koskaan pidätetty, eikä hänen myöhempi olinpaikkansa ole tiedossa. Vuosien 1946 ja 1948 välillä Yhdysvaltain sotilastuomioistuimet ja jotkut kansantuomioistuimet Itävallassa ja Tšekkoslovakiassa nostivat kanteita keskitysleirien henkilökuntaa vastaan. Dachaussa marraskuussa ja joulukuussa 1945 pidetystä oikeudenkäynnistä Yhdysvallat vastaan Martin Gottfried Weiss YM tuli merkittävin tuomioistuin. Vaikka SS-naiset eivät olleet pääsyytettyjä, todistuksen aikana mainittiin lukuisia naisvartijoita, mikä johti toissijaisiin tutkimuksiin. Itävallassa Grazin ja Linzin tuomioistuimet pitivät vuonna 1946 erityiskuulemisia kuolemanmarsseihin osallistumisesta epäiltyjä naisia vastaan. Todisteiden hankkiminen oli äärimmäisen vaikeaa. Monet vangit eivät muistaneet koko nimiään, tiedostot olivat puutteellisia tai tuhoutuneita ja vastaajat kiistivät usein kaiken rikollisen osallisuuden. Tšekkoslovakiassa kansantuomioistuimet suorittivat yhteenvetonajoja Tšekkoslovakiassa vangittuja SS-naisia vastaan. Monissa tapauksissa tuomiot pantiin täytäntöön samana päivänä kuin tuomio annettiin. Ainakin 3 Dachaun entisiksi alaleirin vartijoiksi tunnistettua naista teloitettiin ampumaryhmässä vuosina 1946 ja 1947 Ruth Hildnerin tapauksen lisäksi. Aufseherinnenin lopullinen määränpää vaihteli huomattavasti. Jotkut saivat 5–15 vuoteen vankeustuomioita osallisuudesta murhaan ilman suoria todisteita. Toiset tuomittiin elinkautiseen vankeuteen, jos useat todistukset dokumentoivat tiettyjä väkivaltatekoja. Tilastollisesti merkittävä osa onnistui kuitenkin välttämään kaikenlaisen rangaistuksen. Yhdistyneiden kansakuntien uudelleensijoittamistoimiston vuonna 1950 julkaisemissa tiedoissa oli entisten vartijoiden nimiä, jotka olivat paenneet Itävallan ja Länsi-Saksan pakolaisleireille ja eläneet väärien henkilöllisyyksien turvin tunnistamatta itseään. Ludwigsburgin sotarikosten dokumentointikeskuksen vuonna 1964 laatimassa loppuraportissa todettiin, että alle 10% Dachaun alaleireillä palvelleista SS-naisista on joutunut virallisen oikeudenkäynnin kohteeksi tai tuomittu tosiasiallisesti. Valtaosa oli kadonnut Euroopan jälleenrakennuksen nimettömyyteen. Tätä laajamittaista rankaisemattomuuden selitystä aiheuttavat useat syyt. SS:n järjestelmällinen tiedostojen tuhoaminen poisti ratkaisevia todisteita. Liittoutuneiden prioriteetti oli asettaa syytteeseen korkea-arvoiset upseerit
ja siirtää nuorempia henkilöstöjä. Sotilastuomioistuinten resurssien rajallisuus esti perusteelliset tutkinnat. Entisten natsivirkailijoiden asteittainen integroituminen Länsi-Saksan uusiin valtiorakenteisiin loi suojelun ja hiljaisuuden verkostoja. Dachaun naispuolisen henkilökunnan syytteeseenpano oli hajanaista, rajallista ja tehotonta kattavan oikeuden saavuttamisessa. Liittoutuneiden ponnisteluista, eloon jääneiden raporteista ja tiettyjen rikosten osittaisesta dokumentoinnista huolimatta suurin osa Aufseherinnenistä välttyi oikeudellisilta seuraamuksilta. Vain harvat saatiin kiinni, tuomittiin ja rangaistiin, lähes kaikki Itä-Euroopassa, missä oikeudenkäynnit olivat nopeampia ja usein tappavia. Järjestelmän romahdus ei tarkoittanut täydellistä siivousta tai tehokasta kollektiivista rankaisemista. Pakoreitit toimivat tehokkaasti, arkistoja tuhottiin järjestelmällisesti ja sodan jälkeisen Saksan yhteiskunnallinen hiljaisuus sinetöi monien syyllisten kohtalon. Dachau vapautettiin 29. huhtikuuta 1945, mikä merkitsi 12 vuoden tuhoamisleirin päättymistä. Mutta monille siellä järjestelmällisesti kidutetuille ja murhatuille naisille sota oli päättynyt ilman henkilökohtaisia seurauksia. Heidän rankaisemattomuudestaan tuli yksi sodan jälkeisen oikeudenmukaisuuden hiljaisista tragedioista, historiallinen velka, jota ei ole vieläkään maksettu.